En voi pelastaa jokaista pleikkaria, mutta en voi myöskään antaa yhdenkään saastuttaa likaisilla synyttisillä näpeillään tätä parhauden harmoniaa. Sinä et ole enää pelastettavissa. Sinä olet jo menetetty. Siksi minun on turha enää armoa viivyttää. Omistajassakin pitäisi polttaa roviolla, mutta se rasvan määrä sammuttaisi liikit kuitenkin. Sinun on tullut aika poistua ruksipoksi helvettiin, papiksi 3D ja muiden seuraan. Hyvästi! Palakoot pois, haskaisuutesi. Puhdistu! Murder of Sonic the Hedgehog? Sekalta oikein oiva aprilipila vuoden takka. Kuinkas osuvaa? Kun Sonic on saanut kokke tasoloikkien ja rallien kiihkon, antipartipelin tylsän hittauen, kumisen tappelupelin pökeryyven ja käsikonsolilla mitään sanomattoman ropeen, niin kavalkaadista on puuttunut melkeistään vain visual novel. Ja kenenkään tillaamatta sekasit sen läväytti etteemme. Vieläpä maksuittaa. Tännekö tilattiin blinkkari? Huhu! No sehän kävi äkkiä. Kiitoksia. Siitä oli helposti. Mitä sä tahot? No, ensiksi jos pääsis pois tästä rappukäytävästä. En tykkää, kun ihmiset tuijottaa. Tilasit pleikkaris hootosfoo.comista, etkö lukenut käyttöehtoja? Saadaksesi sen, niin sun pitää voittaa mun haaste. Ja hävitessä saat pitää ton broileripaketin. Oikein pöllemäinen tarjous, eikö vaan? Anti olla viimonen kerta, kun yhtään mitään tilaa joltain paskasaiteilta. Mikä on se haaste? Voita mut tässä, niin pleikkari on sun! Entäpä jos kieltää mun kunniasta? Sitten se johtaa tilatun tuotteen mystiseen katoamiseen Suomen postin kuljetuksessa! Ilman korvauksia! Ei kai siinä sitten! Kun tarvitsette häntä kaikista vähiten, hän on siellä! Kun kuulette huhulun äänen, tiedätte, että hän on siellä! Hän on saapunut! Ei häntä pöllömäisempää sankaria ole nähtykään! Huhuu! Pöllöpää X:n rohkein, urhein ja hurmaavin rallisankari! Huhuu! Pöllöpää X! Hän on rohkein, Pöllöpää X, hän on rohkein, urhein ja hurmaavin rallisankari Hangosta etelään. Sä oot seissut siinä jo jonkun aikaa. Mistäs tuommoinen show? Se on kaikki kiinni esiintymisestä, baby.
Vai, milloin viimeksi hyvä musiikki on Euroviisut voittanut? Huhuu! Ennen kuin tää menee yhtä enemmän akvaritikseen. Nähä etuille pullukkapoika, huhuu, pelaahan tarinamoodi ensin. No, perkele, katso, kuka puhuu. Okei, ainaskin piristävä alakuvidi pistää fiilistelle voimakkaas neskitarankaa. Alkumusassa ois täräkkätä asennetta, mut uskotteko? Se rokkaus loppuu heti, kun alakukuvassa painat nappia. Onko jokin vielä, huhuu? Ei vain, että tää on ylipirtsakka poppipimputus, niin se on laulettu! Nauru voi jäädä lyhyt aikaiseksi, koska tuo rällätys pauhaa aina, kun meet valikkomenuihin. Joten paras tottua kuulemaan sen ekasäkeistä aina uudelleen ja uudelleen. Tarina alkaa tähdellennon osuessa johonkin dissaajansa pakenevaan, ärsyttävään, piipittävään pikkujäppään, joka sit saa tuon häikäisevät voimat ja tämä haastaa vainojansa. Tutoriali on vedetty veemäiseksi. Kuten Sonic Free Ridersissa, infot keskeyttää sun ajon. Ja on mentävä just niiden mukaan, just skriptatuissa kohdissaan. Jos ei mene millille, niin alusta koko paska. Esim. Tää drifti. Olisiko voinut antaa hieman pelivarraa? Ja vaikka parit kolmet mutkat harjoitella, eikä heti läväyttää koko homman alkuun. Huhuu, ja kentän jälkeen rallisankari alistaa sitten kirkamisen erittäin tuskallisella tavalla. Rallipeleissä ei oo kenttiä, ne on ratoja. Ai jaa, no huhuu. Sit ai niin, muistettiin, että tämähän on Chocobo Racing, niin... Huhuu, Chocobo Racing oli tämän edeltävä osa pleikkari ykköselle. Ja ennen kuin edes ajattelet, niin euroversion hinnat pyörii siitä ihan kevyestä 200 eurosta ylöspäin. Ei oo pöllempää tapaa käyttää rahoja, huhuu, No, pällähettää sitten tylsyttä potevien sankareitten luo, jonne myös rallipersekin löytää kertoakseen uuden kisan ja GP:n avaamisesta. Ja jonka voittajan kaikki toiveet toteutuu. Miten se Hermanni ja Eetu taittaa sen pikamatkustuksen niin helposti? Jos mulla mennään pian enneenpä yhtään pyörälle, niin minä pystyn syömään edes toista pyörällistä. Pete? No ei vaan tsiik! Ha! Kuka muu muka? Ja ken on tää hyyppä? Eikö sulla muka terveisessä ole lintua tarpeeksi? Kun tarvitsette häntä kaikista vähiten, hän on siellä. Kun kuulette huhulun, tiedätte, että hän... Se on rallisankari Pöllöpää X. Älä keskeltä mua sekin läski! Kun kuulette huhulun äänen, tiedätte, että hän on siellä. Hän on saapunut, ei ole häntä Pöllöpää sankaria nähtykään. Huhuu! Pöllöpää X hän on rohkein, urhein ja... Huhuu, Pöllöpää X! Hän on rohkein, urhein ja hurmaavin rallisankari Hangosta etelään. Ja jaha, vaikka tällaisia kanoja täällä nykyään kasvatellaan. Voi kun kasvatettaisikin. Mä en oo mikään kana, mä oon pöllö. Huhuu! Tuo oli hyvä. Juoni on tekosyy sinkoilla paikasta toiseen ja kohdata mitä erilaisempaa Final Fantasyiden hahmokaartti. Tai ennemmin kohdata
haastaa kissaan, voittaa ja taas jatkaa matkaa, jotta voidaan haastaa seuraavat kohdalle tulevat. Kilpa-ajo olikin se vastaus kaikkiin kymysyksiin, eikä rakkaus. Hahmoja vaan pöllähtää ruudun takkaa ja lopulta hitto se koko sarjan nimettömin hahmokartti on mukana. Varoa! Joku FF-fani saattaa vielä pahoittaa mielessä! Siis Tirpanan lisäksi tarinamoodin puolelta tunsin vain Vivin ja Steinerin. Angsti, introverttipoju, sun muut nimekkäät hahmot pitävät itsensä tarinasta ulkona. Olisikin ollut huvittavaa nähdä, miten noista on klauni yhdistänyt näin pirteeseen Loreen. Chocobo, ei taja kielillä puhumista, niin koko pelin nimikko Jannu ja maskotti. Se jää täysin varjo ja pimentoon, kun keskitytään näihin muihin päivänpaistehahmoihin. No jaa, olisiko tuollainen kana muutenkaan nyt ollut niin kiinnostava kuin vain paistinpannulla paistettuna? Pete, ei se ole mikään kana! Ehkä enemmän strutsi, jos johonkin oikeeseen pitää. Chocobon designin inspiraationa on ollut kanan poikanen. Se on selvä! Kana! Hehehe, kana kepe. No jos kananpää itse niin sanoo. Mä oon pellekä mikään kana. Näkyyks mulle jotain helttaa? No voi vit. Näissä välipätkissä taustamusat soi kyllä vähän liian kovalla noihin puheisiin nähden. When you need him, he's there. Whistling a tune, he's there. Korvien lisäksi silmiä härkkää kyllä selvästi tää, että hahmot vaan hyppää puolelta toiselle, joka toisen lainin jälkeen. Koitettu varmaan elävöittää näitä muuten niin kankeen näköisiä ja luuppaavia liikeratoja. Se suurin synti on, että nää on aivan helvetin pitkiä. Pitkiä kuin nälkä vuosi. Minun nälkävuos on kyllä vaan 2 tuntia. Vaan. Ja ei nää nyt oikeesti kestä edes tuntia, vaikka saattaa siltä tuntuukin. Kukin hahmo siinä puhuu päläpättää ja räpyttää menne jauhoen myös asiaan liittymätöntä jaskaa. No nyt mä mieleni pahoitin. Jumpscareina vaan pompitaan ruudun eteen. Eikös olekin hauskaa! Lisäksi kanakeepeen tarina on kuin kestovitseillä kyllästetty Yrjön kirjava luupiläjä satukirjan kansien välissä. Tarinassa, jossa sankarit ja sankarittaret vain kälättävät kenttien välissä. Ratojen rallipeleissä ei ole edelleenkään kenttiä. Kenttien välissä. Ratojen. Nämä neljännen seinän jatkuvat rikkomiset, nelikätisen kapukisarvipään saapumiset, varmaan sen roopeankan jäätelön syöneen merihirviön miksi aina minä tokaisut. Tismalleen samanlaisena toistuvat keskustelut ja tuon ylikasvanen testosteroni kuntosalispyron en ole roskaa huudot alkavat pian puuduttaa ja sitä alkaakin kohta miettiä, että tarina olisi ehkä tarvinnut. Kun tarvitsette häntä kaikista vähiten, hän on siellä. Kun kuulette... Eikä kuulla! Ja kai jo sanoin, että joka ikinen kerta, kun palaat valikkoihin, niin tää poppipärinä pauhaa taustalla. Vaan kumpi lienee hirveämpi? Sonic R:n teemamusa vai tämä kanakeepeen menu a la carte musiikki? Onpa hienot vertailtavat. Sonic R:n poppikarnevaali soppii pellinsä yhtä lailla, mitä suklaa roiskeläpän päälle. Ajatuskin nostaa hissipajaa ylöspäin. Hyi vittu! Hyi vittu! Kumpikin omalla tavoillaan ärsyttävi. Mut se siilenpaskaköpötys on jo pelinä sellainen, että...
Kyllä minä laittasin TV mieluummin mutelle ja kuuntelisin ennemmin vaikka tätä höhöpöllöä tässä. Oi kiva! Oi Ben, en mäkään tiedä mitä mä teen elämälläni. Tarinamoodi on sit todella helppo. Matsit vettää yhden tai viimostaan toisen yrittämän voimin. No mitäs, menit valihtemaan helpon aloittelijatason. Se on normaali vaikeustaso tietysti. No koska seuraava onkin jo master. Niin. Vain 2 vaikeustasoa. Verrattuna Mariossa on se 50, 100, 150 ja 200 vauhdit. Ja Sonicillakin on tarjottavana easy, medium, hard ja extreme. Eikä oo edes eri palkintoja, että vetäisit hommat vaikeemmin, niin ihan sama silloin mennä mistä rimaa matalin. Kuulostaa enemmän mun jutulta. No huuvi! Kourintuvat kanakisat kiihdyttävät käyntiin suunnattoman sateenkaarimaisessa ja värikylläisessä kentässä. Radalla. Rallisankari ei pärjää kanan lennolle ja tämä huono häviää varppaa koko sakin mielikuvituksen tuolle puolen, jossa se tähdenlentona saapunut pääpahis paljastaakin itsensä. Naamiot on riisuttu ja perseilön todelliset kasvot on paljastettu. Se onkin jo viimonen ajelu. Pahis nöyrtyy ja kaikki palaavat sokopojen kyllään. Siellä käyvän erittäin kovaa moraalisaarnaa. Ja lopputekstien varrella sit kerrottaankin, kuinka jokainen saavuttikin sit toiveensa ja unelmansa. Happy happy joy joy! Sentäs jotain muutakin saa kuunnella kuin menumusaa. No, sepäs oli kyllä kokemus. Varsin korni ja höyvkullisen kelman juustoinen ja vähän semisti V-käyrää nostattava, mutta kevyenä roskana ihan menevä. Niin sais mennä. Kermakakku kun vaan läsähtää alun intron duke-nukemimaisesta jammailusta tuohon kökön kakrumaisen satukirjakerrontaan, jossa luuppaaminen ja kopypastekivit kohoavat kuin käynyt taikina. Teillä vaan ankara asenne. Osasi vaan olla tyytyväinen, että ovat lähteneet nykyaikana tekemään tarinamoodia rallipeliin. Kavaii! Huhuhu. Niin. Ja onhan tää kaikessa ärsyttävyydessään parempaa hupia vaikka verrattuna Freeridersin ja Team Sonic Racingin dia-esityksiin. Ja eihän Mario Kart 8 tai Sonic All-Stars-sarjassa ole koko tarinaa, että racing is not the lottery. There is no luck involved. Josko nytten se haaste? Ootko aivan varma, että oot valmis kohtaamaan mut? Huhuu! Hetkinen. Luitsa edes näitä tilausehtoja. Mähän pystyn ottamaan kaverin mukaan ja hän voi auttaa mut voittoon. No totta kai sä voit tehdä niin. Eikö siis mennä multiplayerin pariin? Huhuu! Mut siis, tähän tyrkyttää lokaalipleitä. Eikö tässä ole offline moninpelli? Onhan se, mutta se on Serious Races -otsikon alla, sinä hölmö. Ja kuten näet, että vain 2 pelaajaa mahtuu, Meinaatko sä, että pitäis olla 2 switchi ja 2 peliä, että me kaikki voitais pelata? Eiks ookin pöllempi idea? CTR ja Mario Kartteja voi pelata 4! Mitä rahastuspaskaa tämä tämmönen on? Mitä? Ei minulla ole vielä hirvunen nälkä. Eikä vessahätä! Minäkö pelaisin Switchillä? Sähän räjäytit mun pleikkarin ja tässä ollut. Se pleikkari oli jo zombi siinä vaiheessa. Vaadin tästä ainakin kunnon aterian korvaukseksi. Vaneo! Yes, my master.
Switchi tänne Siilinjärvelle ja heti! Venom, we need your help here. Venom Switchin hoitaa kuvaa Venom tietenkin! Tietää ja vale on myös etun luona alkaa päivän työt. Yhdessä näin kun puhaillaan Switchin paikalle helposti saa. Puhua Venom Switchin hoitaa puhua Venom tietenkin. Kun Pete puhuu rahastuspaskasta. Tähän saumaan syytä kertoa, missä kana löi päänsä puuhun, niin se oli mikromaksut. Alakujansa tässä oli oma premium-valuuttansa. Kovalla rahalla ostettu, jolla totta kai sai skinejä, hahmoja, tarroja ynnä muuta. Mut se tapa, jolla peli tyrkytti ja kannusti siihen, se näkyy edelleen. 50 euron peli, jossa sait maksaa 4-5 ekkeä joka skinistä. Ja esim. Cloudin lukitseminen lähes 10 euron peivallin taakse. Like everything is built around purchasable season passes despite it being a paid game. Katsojat hyvät tietävät sen, jolla Filsvin videot ovat hauskuusyhteinen. Nyt kun tämä peli on kuollut Squaren silmissä, niin ehkä sillä voisi olla toisenlainen mahdollisuus elää. Elämisestä. Onhan se hienoa, että valittava hahmokaarti on laaja. Ja jokaisella on erityylinen superinsa. Enemmän boostin tai hyökkäysvoimaan painottuvansa. Mut niiden statseihin ei oo kaijoumista. Kuten vanhassa All-Stars Racingissä, ne on kiveen kirjoitettuna. Jälleen, jos on tottunut Marion tai uudempien Sonicien kaltaisiin laajoihin statsien säätömahiksiin, se on hienoinen letdown. Kyllä sitä rahalla pääsee ja hevoselta saa, rahalla saa ja ralliautolla pääsee. Mutta saan sitä hankittua sille suosikilleen uusia autoja alle, jos siitä vanhasta rumusta ei vauhtia irtoakaan. Niin joo, huimat kolmet eri vaihtoehdot, että on se jotain. Kuljetuspuhissa on mahtavaa, Siilinjärvelle Switchin kun ajoissa saa. Nyt alko pidot paranee. Tuossa pöllöpässä on kyllä jotain tuttua. No älä, söin just äsken ja silti on nälkä. Anteeksi, mitä? Tyhmäkö sä oot? Meillä kaikillahan pitäis olla huhuu, omat switchit tässä, jos voidaan pelata samanaikaisesti. Et oo tosissas siis. Eikä ne osannut laskea neljää siellä Squarella, että... Turhaakos minä tämän tänne tilasin tämän toisen switchin, jos sillä ei nyt... Sitten käytännössä teekään mitään. Siinä meni sinun switchneitsy sitten. Turhaa. Siis pitää mennä Series Racingin kautta ja... No, mennään parilla sitten. Ei siinä mitään kulka vaikka peliä. Uhuu. Pete, sinä saat ensimmäisen. Hieno switchin vartta vasten, mutta... Ja toinen peli, me Squarelle nytten kovat rahat tästä annettiin, saakeliet. Heti lähettiin tämmöseen kauheeseen sateenkaarikenttään. Tälleen ne festarit pelaa. Ja tietenkin ensimmäisenä pelataan. Rallipelissä ei ole kenttiä, hyvät ihmiset sentään. Älä Cloudi, älä ota kylpyä. Onko edes jarruja missään tässä? Eihän tässä jarruja tarvita, ei. No ei, vaan päästään irti kaasusta. Kyllä nyt vettää nää potit ihan hulluna täällä. No onneksi ne eivät oo kenenkään puolella, niin nyt anna mennä siitä lähti ja wuhuu! Jee, ja Irmelikin pääsi maaliin. No, vähän piti antaa tasoitusta sinulle. Tämä on paikka, missä ei tarvita edessä. Driftiä voi vaan painaa, koska kääntyminen on paljon helpompaa ilman. Sinähän se tullut painamisesta tietävän kaiken.
Älä mene sinne punaiseen, se on paha paikka. Mene siniseen, suluntaan! Nooo! Ei, siitä sait. Nyt jätti seinään kiinni, voi ei! Versi se on isku tulossa. Ai oi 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 oi. No! Näin se pitää mennä. Otahan mallia. Ei näin, Petri, ei. Ja sitten saavummekin Rääkkylään. Kakkosen kohdalla pitää painaa, niin silloin lähtee kovempi. Ja muistaa ilmassa painaa myöskin. Kakkonen on ykkönen muutenkin. Niin, lohikärme, nopeampaa! Olen jäässä, en pääse! Ainahan sinä jäässä näin tolla. Nyt kyllä mennään taas seinältä toiselle. Minä luulin, Pete, että sinä olet hakaa näissä CTR:ssä. Ei tämä ole mikään CTR. Pomppi, ei tässä driftiä tarvita. Pitää vaan pomppia. Käänny, miksi siis käänny? Ei tämä paska käänny. Oi, miksi se on? Oi, onnenkantamoinen sinulla. No, mitä tapahtuu? No, nyt ei ole aikaa tähän. Ei aikaa perseilyyn. Mitä sinä teet? Mulla on tämmöset omat madonreijat. Pöllön omat madonreijat, kyllä. Nyt älä onneks nyt menit ohitte sentään, mut... Tämä reikä taitu tämä mikkotero. Väärä reikä. Ei ole vääriä reikiä, vaan vääriä asenteita. Jee, tuli viidenneksi. No, ei päästy kukaan palkintopallille, mutta... Kuka se siinä seko ede oli parempi, niin... Vaadin uusintaa tällaisesta. Hyvä on. Ohjain tänne. Niin muuten, hahmoja vaihtaaksesi sinun pitää mennä kuittiin ja kokonaan alkuvalikkoon. Nimittäin jos painat keep racingia, se jatkaa näillä samoilla hahmoilla. Samoja kenttiä. Ei ole kenttiä. Mitäs minulla tälle on unlokattuna? Siinä olis, että pupu, smiling banana, se on aika ärry, otetaan se. Tietää, että missä on käyty. No en nyt tiedä, minusta niinku ihan, kun on pelannut kaikkia näitä Sonic-kartteja, Mario-kartteja ja rajoitetussa määrin CTR, niin itse tykkään kyllä ihan tämä perusohjeltavuuskiimi on ihan jees. Eihän tätä, jos peruskontrollit joku sahtais kuten Sonic Ridersissa, niin kukaan sitä hitto jaksaa, mut... No niin, mennään rinkuloista läpi kuten Superman. Ja muuten tärkeänä huomiona, kun teette ton superin, niin sen vaikutuksen alasena te ootte aukki. No sitäkin justiinsa, mutta silloin ootte niinku kuolemattomia. Eli kannattaa, hitto, apuva, perse, tehdä se oma superinsa, niin vastapuolten iskut ei silloin haittaa. Apua, blablabla. No. No joo, siis nää power-upit nyt on tämmösiä aika... Oi saatana perse, se kävi lähellä. Aika perus tämmöstä... Niinku suojaa tulta sapia muttuu persille ja tämmöstä tornado ja muuta, niin... Nothing too special, nothing too crazy, että... Ei voi olla häntä päässä, ei voi olla! Ei tietenkään! Perse, siinä sain justiinsa suojan! Ei! Mitä ihmettä minä päästän? Sinustakin tulee pian pölly. No, seura tekee kaltaiseksi. No on paskat sijoitukset, mutta se on ihan perse sama kunhan vaan... Piste ero, matistis! Paskus on tarttuva. No, siis näillä tietyillä on kyllä tuo tähtäys on kyllä yhä... kun neuvostoarmeijalla, että ei niillä oikein järkevästi saa tähättyä, kun ihan justiinsa... Se olisi joku piilukkoase, että sinun pitää olla niinku ihan siinä kiinni melkein, että siihen saat johonkin osuuttua, mut... minä oon ihan pöhnässä. Ai! Nousen nyt! No joo, kääntyminen on kyllä joskus tuolla riftillä vähän semmoista, että... Mennään kyllä seiniä hipoe, että... Ai niin, ja yksi strategia... No, hyvä sanoo miu. No niin, kumotaanpa sen vaikutus, jes. Että Ai, kuka jumalauta. Nousen nyt. Tuo palautuminen on kyllä joskus semmonen, että perkele!
Voi helvetti! Ah, mihin sinä minä jouduin? What is happening? Arkkitehtuurin kuseu. Joo, nyt tullut tärkeitä pisteitä, jees! Sekä pöllen paskaa. Häh, eikös me oltu jo täällä? Värimaailma on kyllä vähän samanlainen, että minulla on vähän epäilystä kyllä, mutta ai. Ei syvä kristalli ja liian kova linnunnokallekin. Olin sanonut, että yksi tragedia on, että yrittää väistää näitä. Ei! Tragedia. Niin, että kun osumaa meinaa tulla kohdalle, niin pysyy radan reunalla. Ei ole tuolla ihan keskellä, niin perse! Täällä ei tule lempikenttä tämä. Ei ole kenttiä! Äänesi on musiikkia mun korville. Niin, yhden pisteen erolla. Parempi piste. Yes, me tehtiin se! Eihän tää voi olla mahdollista! Se koede ja kaverit on hävinneet. Unelmat härvistyvät pois. Älä unohda niitä. Nyt loppu se kanailta! Tule ja haista, mitä et näe? Oh, irto! Oh, minä irto! Hermanni! Joo? Hitto, mä luulin, että tämä naamiosekoilu on jo lopetettu. Niin! Juu, paljastuttiin. Kukapa olisi uskonut? Mut joo, siinä sun edellisellä ihmiskoevideolla saattoi olla jotain osuutta asiaan. Ai? Joo, muistan vaan, että mä triggeröidyn niin pahasti, että filmi taas katketa. Ahaa, varmaan jaksuhallien tai viimostaan etupyllyjen kohdalla kävi niin. Mut nyt kun ollaan rehellisen omia ittejämme, Kana GP, kuten nähty ja kuultu, niin se on varsin huppaa päälle päin. Meno on ihessään menevää ja siinä on se karttirällätysten henki ja intensiivisyys. Joo, ei tätä Mariota aina jaksa. Mutta onko tästä Marion taikka Sonicin tai Crashin haastajaksi? En sanoisi. Story mode missiot on kaikki, aivan kaikki peruskisailuja. Jälleen, vaikka Sonicin karteissa on kaikenlaisia aika-ajoja. Pujotteluita, tuhoamis ynnä muita haasteita. Ne on paljon moninaisempi. Ovat ehkä Squarella uatelleet, että monipuolisuuttahan suopi kuvaan mennöä kauppa ja ostaa. Sieltä saa kaikkea kivaa kustomia värien, röyhelöitten ja muitten tarrojen muodossa. Ja myös ne aiemmin mainitut muut, ehkä vähän tunnetummat FF-hahmot ovat siellä myös itselleen lahjoittavissa. Mut entäpä jos sanon, että koko pelissä on vain 9 rataa? What? Mitä? Ei voi olla niin vähän, kato ite! Tuossa on 30 sarjarallia ja jokaisessa niissä on 4 kenttää. Ne on rattui! Joo! Ei tässä kyllä 120 ainutlaatuista kenttää voi olla. Mähän vielä hulluks tuun teidän kanssa. Siis toki, jokaisesta on 3 tai 4 variantit. Ratojen reittivaihtoehdot muuttuu enemmän mutkaisiksi tai suoraviivaisiksi paikastaan riippuen. Mut ei se poista faktaa, että uniikkeja ratoja on vain 9. Tarkoitan, että samat miljööt alkaa toistua turkasen nopeasti. Ei sitä muuta, että jossain versiossa rata mutkittelee hieman toisella tavalla, kun ratasuunnittelu pysyy perusbeisikkinä halaki koko linjan. Hitto! Sonic-karteissa on 20 rattaa, joka silloin tuntui ihan menettelevältä, ja Mario Kart 8 Deluxen 80. Tartteko jatkaa? Kyllä!
CTR:ssäkin on 40 kenttää, mikä näyttää vähän mallia sille siu Sonicille. Alkuperäisessä pleikkarin broileri racerissa on tosin myös vaan 9 kenttää. Mut se on pleikkari ykkönen, kyllä nyt tähän maailman aikaan pitäis olla jo kaikkia ja vähän enemmänkin. Kana-GPn vaihteluku ei millään vedä vertoja sen suuremmille mallikuville. Siinä ei oo mitään yhtä niin hienoa kuin vaikka CTR:n Oxide Station tai Anakin Labs tai vaikka Polar Bass. Polar Ass? Siihen se kai tuli sitten tiivistettyä. Onhan tää ihan hauska, mutta kaikki nimekkäimmät vaan tarjoaa yksinkertaisesti enemmän. Ei siis enemmän hahmoja, mut oikeita sisältöä. Ulkoisesti se on piirrosmainen ja chibimäisemmät hahmot yrittää olla symppiksiä. Se on värikäs ja se ottaa ulkonäköön enemmän tai vähemmän tutusta Final Fantasyn paikoista, mutta se on tällaisena liian yksipuolinen. Kana-GP ei tee mitään todella huonosti, mutta ei todella hyvinkään. Se on vaan sellainen täytepelien täytepeli. Kyllä nyt Squarelta olisi voinut odottaa edes vähän parempaa. No oli pahan tuo. Mut mä voitin sen haasteen, eli se pleikkari, kiitos. Mikä pleikkari? Herma-Anne! Kun kuulette kukurun äänen, hän on... Hän on pöllöpääks! Hurmaa minä vittu saa! Tulihan se siellä! Paat. Hän on raskaan. Hän on raskaana! 8. kuulla! Kohta tulee mumia! Jos on tää aprilijakso onkin vaan sitä meidän perse. Jaksoi koskaan tuota patoniksi. Se onks ihan hyvä. Arata esipuhe, hei. Yritettiin tehdä teille aprillipäivän jakso, mutta se meni niin vitoiksi. Päätin, että julkaistaan koko popper-pätkä. Ottakaa evästä esiin, nauttikaa.